it's just a vision. Gotta keep myself together. Gotta get on a vision. Let me kill it on my summer. So I'm not even a vision. Put an honest smile on when the hand cracks for a vision. Yeah. No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jon Vox ja tervetuloa uuden video pari. Tää video aiheena on Jon Voxin mega synttäri meemologi putki 7/10. Joo, mä pirin osa äsken meidän live-tuokio, joka kesti 20 minuuttia. Et joo. Niin nyt vielä mulla on kaila ennen TikTok-liveä. Kyllä. Mä päätin, että tänä illalla ei tuu TikTok-live, vaan sitten tulee se puhelumaratoni-live. Tulee ainoastaan, ettei ne muut sen jutut tule, mutta nimipäivää nimeä tuonne TikTokkiin. Joo. Kyllä. Oho. Just joo. Siitä jo yksi päivä sitten, kun tein ton kuunnelun rooni 7 leveä putkeen. Thank you.
tajua, että video taitaa olla nyt tässä se on moro. Tilatkaa, please!